Phone strap. Oh! Mitä helvettiä? Okei, morjes kaikille. Tämä on Sarah is Missing. Peli, jossa sä tutkit hävinneen tytön puhelinta ja yrität selvittää, missä se on. Mun kaveri suositteli tätä mulle ja sanoi, että tää on tosi hyvä tai joku about 40 minuuttia, jos niinku katot tarkkaa. Niin tsekataan, millai tää on. Ottakaa hyvä asento ja avatkaa juomanne. Katotaas. Saralla on kissoja. Ah, vittu nää äänet! Tää on ihan hiljan, tää on täysin hiljainen. Nää äänet on jotenkin niin kovalla. Your device ran into a problem and needs to be reset. Do you want to restore your device into an earlier time? Me saatettais menettää silloin jotain. Ei kiitos. Okei. Okay. Oikeesti tulee aina, selvä. Mitä, 26 minuuttia? Ei se niin kauan voi mennä. Ja voikohan tässä loppua akku? Ja Mitä vittua? En! Miten mä voin muka tämmöstä pelata? Mä olen niin vainoharhanen nytte. Fuck this bad end. Okei, päivä 2. Eli niinku mä eilen aloitin, nyt mä jatkan. Iiris puhuu meille edelleen, että you don't appear to be Sarah, have we met? Mä olen kaukana tästä ruudusta tällä hetkellä, mun volyymi on pienellä, koska mä tiedän, minkä takia ne teki ton tohon alkuun. Nyt mua vaivaa semmonen käsittämätön niinku vainoharha tän koko pelin ajan. Mua pelottaa tehdä kaikkea, niinku kaikki mahdollinen, mitä mä voin tehdä, niin nyt se ahistaa mua, se pelottaa. Katsotaas, have we met? Voinko mä kirjoittaa ite? I have found. Ai, okei, tässä ei voi kirjoittaa ihan mitä haluaa. Okei, joo, makes sense. I am not Sarah. Okei, where? You know where she is. I don't even know her. The last video she took implies she's in danger. Ah, okei. Okay. Katso tää video, joka muuten ei sitten ole niinku screameri. Tää on niin vitun kusetusta oikeesti. I hear sounds. Okei. Se on jossain pimeessä. 14,3% laitteesta toimii. Sara näyttää siltä, että se tarvitsee apua. Ja yes, siltä näyttää. Okei, joo. Pitäis mun vaan jutella tän kanssa? Okei, mä en voi tehdä muuta kuin jutella tän kanssa. Why do you hell? Let's find. Miksei vaan voi kysyä niinku, okei. Etsitään se, löydetään se. Wow, puhelin välittää sen omistajasta. How sweet. Hei. Okei, nyt mä niinku vaan juttelen tän tekoälyn kanssa.
No joo, niin ollaan. No niin. Etsitään Sara. Ja muuten jo nyt mä oon valmistunut siihen, että tää peli tulee muokkaamaan tiedostoja mun tietokoneella. Tää on nimittäin fullscreenissä tällä hetkellä, ja jossakin vaiheessa kun mä sammutan tän, niin mun desktopi on muuttunut. Siellä on jotain fucking spooky. Okei, no niin. Joo, restore vaan. Bring on the screamers! Okei. Messages restored. Sähköposti. Galleria. Musiikki. Siellä on joku juttu muuten, mikä soi ihan sairaan kovaa. Notes. Okei. Aina niin kuin vaan vähän on saatavilla. Okei. Selvä. No, mennä tsekkaan notit ensin. Okei, nää on vaan... Eden, there's no place I call home, but it's warm in between your toned thighs, like winter tigers listening to God whispering goodnight from nowhere. Kuulostaa runolta lähinnä. And I giggled. I didn't know when I giggle, my ass giggles too. By his firm hand, and I giggle no more. Okei, joku löi sitä. Ehkä. Niin joku on abusannut Saraa. You loved me yesterday, but today no. Today you love yourself and I loved yesterday. Okei, joo. Selvästikin se tapasi jonkun äijä ja se äijä on fucking gay. Okei, ja mä en voi pyytää Iristä tsekkaamaan noita. Okei. Mitäs puheluja silloin on ollut? Recent. Okei, onks punainen, että se ei oo vastannut, mä veikkaan. Sanctuary B&B. Mikä tää on? Bed and breakfast? Ei vastaa. Se on varmaan joku hotelli ollut. James Wang. Se on niinku, ei oo vastannut, sit se on vastannut. Derek Assholille se ei nähtävästi vastaa koskaan. Äitille se ei ole vastannut silloin, kun on tullut kiireestä. Se on vastannut myöhemmin. James Wangille vastannut. Okei, Derek on kusipää nähtävästi. Mutta jos se on ollut miehen kanssa, joka on tykännyt sitä aikaisemmin, mutta ei jälkeenpäin, niin se saattaisi olla tämä James Wang, ehkä. Jossain vaiheessa ei vastannut sille, mutta sit se vastasi, ja myöhemmin se vastasi uudestaan. En mä tiedä kyllä, kertooko noin meille enää enempää. Hei, se katsois vielä niiden kuvat, kontaktit. Silmällä niin kuin James Wangia ja Derek Assholea. Tutkitaas. Okei, sitten galleria. Okei, ready for spooks. Op, noni, mä tiesin. Okei, okay. University Group, okei, okay. James, onks tää James Wang? Okei, okay, nähtävästi noin jotain opiskelusta vaan puhunut. Oh, he's so annoying, I'm so over him. Ah, no niin. I mean you're doing it now. Your endless research for the on the paranormal.
I usually just buy them a drink and take them home. Ja Sara on sellainen tyttö. Okei, Jill on selvästikin Saran kaveri. Niin kuin hyvä ystävä. Okei, ja Jill läksi jonnekin. Sara on eronnut jonkun kanssa ja sitten Jill auttaa sitä eroon siitä. Derek broke up with me. 30. februari. Hetkinen. 30. februari. Januari, februari, March, April. Miksi se... Okei, joo. Eli... Mitä helvettiä nämä keskustelut oikein on? Okei. Siis nähtävästi nyt Buddy-niminen tyyppi. Helmikuussa... Okei, helmikuun 30. niin Derek on eronnut Saran kanssa. Derek oli... Se oli se asshole, eikö se ollut? Joo. Mutta Derek on soitellut sille sen jälkeen. Mutta se ei ole vastannut yhteenkään niistä puheluista. Jaa, pari kuukautta sen eron jälkeen niin Derek on soitellut sille. Mutta se ei ole vastannut yhteenkään niistä. Pitääkö sinä kaikki lukee? Joo. Nähtävästi siis ystävänpäivänä Derek jätti Saran. Okei, nähtävästi Derek siis on valokuvaaja. Ja se sai justiinsa niinku ystävänpäivänä niinku keikan. Se läks kuvaamaan. Nähtävästi se vähän kuulostaa siltä, että Sara on se, joka tämän homman lopetti. Mutta sitten Sara kertoi Jillille, että Derek erosi sen kanssa. Aija, what? Läks Faithin kanssa ulos. Okei, tää Aija kuulostaa niinku enemmän kuin ärsyttävältä. Okei, nähtävästi toukokuussa niin Sara kait hävis. Joo. Ja tää oli jo sen jälkeen, kun Derek oli jättänyt, tai siis Sara oli jättänyt Derekin. Äiti. Derek ja minä päätettiin lopettaa nämä hommat. Hommat ei toiminut, vaikka oikeasti se oli vaan Sara, joka läks vittu ihan lapasesta. Se hetkinen. Missä tää on ollut tää Sara? Se on muuttanut jonnekin toiseen maahan.
Se opiskelee paranormaalin tutkijaksi. Tästä pitäisi melkein jo ihan tehdä niinku jonkinlainen, tietsä, piirtää niinku viivoja ja niinku laittaa, piirtää jonkinlainen ajatuskartta jo, että tässä pysyisi mitenkään mukana. Helmikuussa Sara ja Derek eros. Sara oli se, kuka sen koko homman teki. Aija pyyteli tätä johonkin bileisiin. Niin nähtävästi Sara hävisi januari, februari, marts, april, tammi, helmi, maalis, huhtikuun lopussa. Huhtikuun lopussa Sara hävisi. Ja tällä hetkellä ainoa niinku mieshenkilö, minkä mä huomaan olevan jollakin tavalla epäilyttävä, on James Wang. Ja tosin se saattaa olla vaan kusipää, joka tekee muka hauskoja vitsejä. Sähköpostia. Okei. Nähtävästi Sara niinku asuu kai hotellissa Briteissä. Shopping. Joo, fuck this. Kolme matchia. Elikkä se yritti sitten niinku dating appia, vaikka se siinä tekstiviestissä sanoi, että se ei niinku. Chainmail. Hey Sarah, I'm forwarding this to you. It's from a friend and I think you should be careful. P.S. Beware of emails with strange attachments. There's a chain email going around and I strongly advise you do not read it and it most importantly do not open the attachment. It can come in any shape and form and always with a particular video attachment. It is said that whoever watches the video will bring upon bad omen. The sender will also encourage you to send the video to people you know. If you receive such content, please delete them from your phone. Only you can prevent the spread of malicious content on the web. Täällä on siis kummituksia. Kamarmera. Ketä nämä on? We steal from the dead. How lucky are you for being born on Valentine's Day? What? Submission deadline. Okei, no me ei tiedetä, lähettikö Sara sitä sen niinku. Eiku venään, nähäks me sen. Me ei nähä sen lähetettyjen laatikkoa, okei. Okei, tää on vaan jonkun niitten kaverin tekemä biisi. Okei, saadaanko pitää galleria auki? Galleria ei toimi ollenkaan, nähtävästi. What the fuck? What is Sarah like usually? Joo, yhtäkkiä sen fiilikset on muuttunut paljon, mikä johtuu siitä sen erosta Derekin kanssa selvästikin. Joo. Hetkinen, tämä tapahtuu kans aprilin lopussa. Kahvia. 6.30 pm. Tämä oli kaiketi joku sen kaveri siellä kurssilla, missä tutkittiin niin kuin paranormaaleja juttuja, sitä ei voi tutkia. Jill, tämä varmaan sanoi, että se on niin kuin tämän paras kaveri.
Joo, ja hei, tämäkin viesti oli good, because I'm gonna tape my penis on your head and you can see these nuts. See these nuts. Se on tää body. Tää body on hemmetti. Se on toi body. Mä tiedän, toi body on se fucking tappaja. Voiko tälle puhua? There is something curious about Faith and Aya's texts. Joo, no siis se oli toi... No ota, me ei tutkittu sitä Faith-tekstiä kai niin paljon. Joo, tää on kans siinä just paria päivää ennen sen häviämistä. Faith tarvii... Eiku hetkinen. Joo, Faith laitto viestin. Joo, teen töitä, tarvin palveluksen. Haluan mennä jonnekin bileisiin. Sara ei halua, mutta se on vähän niinku sunkin juttu, miten niin. Se on joku noita juttu. Joo. Sä tykkäätä Supernatural Shitistä. En biletä haamujen kanssa. No, okei, Faith nähtävästi on menossa jonnekin sekopäisten Tumblr-ihmisien noita juhliin. Kysy Saraa sinne. Walpurgis Night in English is one of the Dutch and German names for the night of 30th April, so called because of the eve of the feast day of Saint Walpurga. No. Night of a witch's meeting. What should we do next? Oh fuck. Elikkä nyt tää puhelin on kirottu. Mitä se Iris sanoo? Okei, no nyt me päästään galleriaan. Yksikin fucking screamer ja se on siinä. It seems Sarah's kept it locked. You will need the passcode to proceed further. The hint is Sarah's birthday. Se oli Valentine's Day. Oh, fuck this. Joo, sen syntymäpäivä näkyy jossakin, mä vaan muistan. Se on Valentine's Day. Mikä ystävänpäivä on? Ootas, mä tsekkaan se mun ihan... Yes. No niin, sitten kummituksia. Mistä se puhuu? Strange photo. Ai, Iris vaan meni offline, niin selvä. Vittu. Minä päivänä tää... Okei, tossa on muuten Derek. Toi jätkä tossa vasemmalla on Derek. Sit silloin toi James, eli se on joku kai Derekin kaveri. Tossa on toi... Kisumirri! Se jossain bileissä. Okei, se näki kadulla jonkun. Vittu, tää räjähtää naamalle ihan just tästä. Perkele! Noin, se oli tämä. Tämä on se outo kuva. Vittu! It's just this photo correlates with a video and a chat thread that Sarah has recently deleted. Tätä ei just läheskään niin pelottavan välttämättä pelata niinku ihan puhelimella, koska...
Se ei ole iso fucking ruutu sun eessä. Chat thread. Okei, me saatiin chat threadi takas. Okei, joo, Sara ei selvästi... Okei, siis Sara on niinku ihan murtunut tästä niiden erosta, mutta vähän näyttää nyt, niinku, se itse laskee päiviä. Ei se ole Derek, kuka sen jätti. Sara itse jätti sen, se meni sekaisin. Ja nähtävästi Fate lopulta painosti Fatein tulemaan, ei siis Saran... Mitä vittua tapahtui? What are you wearing? Okei. Okay. Kuunnelkaas, kun tää räjähtää taas korville. NYT. Fuck! Jesus, saatana! Oh, okay. There's this thing called the Red Room. Video, fuck yeah. Menet sivuille, sä vastaat kysymyksiin ja sitten dead. En mä halua katsoa tuota. Sasebo slashing, it's linked to this site. Tää on vähän niinku grifter. Jesus, vittu, miten mautonta paskaa. Okei, nyt tää puhelin on sekasin. Rip. Ei, mä en voi sulkea tätä. Are you okay? Urban legend. Interaktiivista kidutusta tai murhaa. Found another message. Irizu text thread. No niin, mä tiesin. Eli Faith on osallistunut johonkin tällaiseen helvetin outoon noita juttuun. Mitä vittua? Otas nyt. Okei, Queen Legit. She told me that you are coming to a little party, a special gathering. I apologize about the reception here, some desirably terrible. Ei saa olla puhelimia. Varmaankin siksi, kun saakeli porukkaa ei saisi soitettua apua, kuten murhat ja raiskaatte porukkaa siellä. I keep a... Joo, kuin legit. She's never mentioned you. I keep a low profile. Leave? Sure you jest. Why? I am almost there. Faith will be disappointed that you didn't show up. She made reservations for you. Do not worry, you are safe. I am going to ring you. Please pick up. Oliko se tämä?
You cannot touch her curse binding. This curse is particularly for people. Okei, joo, James puhuu vaan jostain uuka-buuka jutusta. Airis ei puhu mulle enää. Mitä vittua? Sarah, where are you? Can you hear me? Sarah, I'm at the cult site, Sarah! Okei. Ah, James on olemassa vielä. Ja nyt se on offline. Jee, yeah, joo, haloo. Haloo, haloo, haloo. Haloo? Juu? Shit. Täällä ollaan. Jotain huutoa kuuluu. Joo. Kuuluu huuto. Joku jahtaa Jamesi. That's kind of fucked. No, nähtävästi mentiin. Miksi? Miksi sä laitat tällaisia mulle? Who are trying to prepare themselves for entry into Jesus. Okei, okay, joo, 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 aika fucked up shit, you know. Joo, kyllä. No miksi sä oot siellä? Miksi sä oot siellä bilealueella? No, jätkä kirjoittaa hyvin ollakseen niinku paniikissa. Mitä mene turvaan jonnekin. Laita sitten lisää viestiä. Johan se kirjoittaa kauan. Niin onks tää Red Room niinku tän kultin joku juttu sitten vai?
Okei, no sillä menee ikuisuuskirjo... Ai. Aa, no niin, joo. Voi vittu. Hello. Ah. Oi voi. Klikataan sitten. Don't share the link. En jaa. Sitä ne haluaa. En mä tiedä ketä nää on. Kaikki on fucked muutenkin jo. Okei, nyt sillä on pussi päässä. Kohta lähtee Jamesiltä henki. Fucking rip! Tuu hei, mä tiedänkin mitä mä teen. Buddy, mä lähetän tän sille. Noin. Tai no niin, nyt se on infektaannut ja mekin tuhoudutaan tai jotain. James tyyli kuolee muutenkin. Siis selvisikö James nyt vai? Se kuoli. No niin, mä arvasin. I fucking knew it. No niin, fuck yeah. No minkä takia sen piti sitten tappaa James? This is fucking gay. No niin, ne vastaa enää. Irisu! Hello there! No niin, Edgelordi. Nosta se fedora pois päästä ja kerro kuka oot. Joo, sulla on varmaan niin jalot aikomukset tässä touhussa. Mä en tapa. Thank you.
Deceiver. No vähän niinku tässä tavallaan pakotetaan, you know. Tai mulle vaan lyhyen puhelin, että pelastan nää. Deceiver, miten? Okei, meidän ei tarvitse edes tietää. Okei, olikohan siinä joku, että... Okei, jos se olisi ollut deceiver, mä tuon sulle materiaalia, Niin, pitäisikö tässä niin, hakea kaukaa sitä, että, että James oli osatot kulttia? Tai ei, olisi ollut itse asiassa järkevämpää, jos Faith olisi ollut osasta kulttia. James vaan sattui sitten niin, tulee siihen sivuun, en mä tiedä. Tai jos James olikin osa sitä kulttia, se sai Faithin tulemaan sinne. Ja sitten tota, niin se, kun se sitten ei tullutkaan se Sara sinne kai, niin sitten tämä James yritti niinku, tavallaan backpedalaa sitä, yritti niinku peruuttaa sen homman, että se itse niinku paljastuisi. En mä tiedä, mä vaan spekuloin, en mä tiedä mistään mitään. Aha. We have a choice. Vittu, lakkaa kiertelemästä ja sanoo. A leap of faith. Itse asiassa joo. Vastaus on hyvin yksinkertainen. Mä en ole liittymässä. Aijaa, no siinä on Sara ja... Mitä? Aani, minä tapan. This is not my choice. Sacrifice is not the act of pure destruction. Life is perpetual. Okay, say one of their names and know that it will be their last breath. There is no sweeter invite than a last breath to welcome you. One passes and another comes. What say you? Mä en näitä ihmisiä tunne. Mä vaan olen nähnyt sen ja vetänyt ne johtopäätökset niinku... Mitä mulle nyt on annettu? Mä olen yrittänyt löytää Saraa tämän kaiken aikaa. Sara on ämmä. Se, mitä se teki sen Derekin kanssa, ei vaikuttanut siltä, että se on ollut mikään järkevin temppu. Selvästikin se taitaa katua sitä jollain tavalla, koska sillä on sitä ikävä. Faith on jo valmiiksi, niin kuin, että hei, mennään tänne tämmöiseen fucking noita bileisiin. Varmaan vedetään vittumoiset kännit ja sitten aletaan sekoille, että tämä kuulostaa hyvältä idealta. Mä voin vielä kirjoittaa sitä. Tämä on tyhmää, se on. No mitä? Rip. Mm.
why did you choose Faith? Come now to these coordinates. Miksi? Hetkinen, mitä? Mä en voi lähteä tästä enää. Life hurts a lot more than death. Aha. All will be revealed in due time, but not this instant. Any last words, as you humans are so fond of leaving words behind. It was good, but... Okei, nähtävästi tää on yksi endingi sitten. Kait. Okei, se oli siinä. Okei. Se oli nähtävästi siinä, joten mitä mieltä mä olin? Mä olisin tykännyt tästä paljon enemmän ilman noita saakelin ruudun täyttäviä jumpscareja. Kieltämättä se, ne ois ollut itse asiassa tehokkaampi juttu, jos mä olisin pelannut tämän puhelimella, koska silloin se olisi ollut kaikista se autenttisin kokemus. Tällä hetkellä siis ainoa, mitä tapahtui, oli se, että mun tietokoneen ruutu täyttyi kaiken maailman eeppisistä Jeff the Killer-meemeistä sun muista ja niin kuin kovia ääniä soi. Siis idea on aivan loistava, siis erinomainen idea, todella creepy, kieltämättä todella creepy, mutta mun tunnelman latisti justiinsa se out of nowhere jumpscare siinä alussa, koska sen takia mä olin ihan täysin vainoharhainen koko ajan. Mä niin kuin varmaan äänestä huomasi, mä istuin koko ajan täällä takana. Kuulokkeet puoliksi mun päässä. Tosi creepy idea, se ensimmäinen jumpscare oltaisi voitu jättää pois. Se pilasi tämän koko kokemuksen mulle, tai niin kuin pilasi ison osan sitä. Idea oli mielenkiintoinen, ja mä kuulin, että tässä on useimpia endingejä, mutta mä en ole aikeessa yrittää hommata niitä kaikkia. Mulle riittää tää. Mieti vaan, että noi koordinaatit tossa lopussa, niin onko ne oikeat koordinaatit? Voiko ne löytää jostain? Ja jos sinne menee, niin tapahtuuko sitten jotain? Jatkuuko tää peli, jos joku lähtee käymään siellä? Vai pitääkö sun pelata tätä puhelimella, että se toimii? Nevertheless, tää oli vähän tämmönen ylläripylläri. Toivottavasti tykkäsitte. Ja jatketaan normaaleissa tunnelmissa piakkoin. Morjes!